Onko Eppu? Onko Eppu? Kato Eppu sinne. Vilkutatko sä vähän? Eppu vilkuttaa. Oi. Onko Eppulla kuumetta? Ja. Onko? Onko Eppu vähän hassu? Onko? Onko sä hassu? Vilkuta vähän. Sano hei hei. Hei hei. Hei hei. Osaako Eppu sanoa kissa? Ja. Osaako Eppu sanoa isi? Hei. Eikö? Osaako Eppu sanoa paras äiti? Äiti. Paras äiti. Missä Vilja? Missä Vilja? Ja. Onko Vilja mennyt piiloon? Onko Epun korvissa karkkia? No. On. No. Ai. Ai. Osaatko sä antaa lentopusu? Annapa lentopusu. Sillä lailla.